kyllä se luo tähän elämään paljon sisältöä, eli saadaan jotenkin sellainen jalansija, että missä ollaan ja mikä niin kuin tuntuu oikeasti siellä sisällä. Eli tuo sitä sisältöä elämään. Sitä on mulle kyllä merkityksellisyys. Mun työssä merkityksellistä on ehdottomasti ihmiset. Eli mähän olen HR:ssa, HR-ammattilaisena ja ihmiset on joka päivä mun työssä läsnä. Ja nyt on mahtavaa päästä mahdollistamaan meidän henkilöstön osaamisen kehittämistä. Että heillekin tietyllä tavalla tulisi sitä merkityksellisyyttä sitä kautta vielä lisää siihen työhön. Niin, se on joka päivä jotenkin mageeta. No kyllä siitä kannattaa puhua. Kannattaa kysyä ihmisiltä, että mikä kullekin on merkityksellistä, koska se kuitenkin vaihtelee. Se on subjektiivinen kokemus ja esimiesten tulisi kyllä tämä huomioida niiden tiimiläisten kanssa ja pyrkiä mahdollistamaan niitä asioita, jotka merkityksellisyyttä edistää kullakin ja sitä kautta sitten antaa tiimi loistaa.